Arvoitukset Touhulan ratkaistaan. Eläkehessu! Pehmolelun arvoitus. Vau! Kuulosti hyvältä, maestro Simppa. Kiitos, Salli. Niin, veljeni peri musikaalisen lahjakkuuden. Ja minä taisin periä viehkeän ulkonäön. Hei Siiri, ole varovainen. Hyvänen aika. Emmehän me halua, että putoat alas. Harjoittelin juuri suureen konserttiini illalla. Tulettehan te paikalle? Kyllä! Toki. Juu, ehdottomasti. Mahtavaa! Soitatteko te kenties jotain instrumenttia? Soitammeko jotain? Minähän olen instrumentti! No niin, Hessu! Oikein hienoa, upeaa, loistavaa! No, minun pitää mennä. Toivottavasti näen teidät kaikki täällä konsertissani tänä iltana. Hei hei! Meidänkin pitää nyt lähteä. Oh-oh, Siirillä taitaa olla jotakin asiaa. Hän haluaa vain pehmolelunsa. Puppu tarkoittaa siis pupua. Pupu! Hei, onpa söpöä! Juu. Siiri rakastaa pupulelua, koska se on pehmoinen ja mukava halattava. En näe sitä missään. Outoa. Olen varma, että Siirillä oli pupu mukana. Miten lelu voi vain kadota? Kadonnut pehmolelu. Tämähän vaikuttaa arvoitukselta. Touhulan tohinauutiset! Olen Lurulude ja raportoi suoraan tohinauutisille. Millainen arvoitus täällä on kyseessä, Hessu? No, Lurulude, Siirivauvan pupulelu on kadonnut. Ja me aiomme etsiä sen. Onko valmista? Nyt mennään! Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Touhulasta Mitä oikein tapahtui? kuuluu kummia. Mitä oikein tapahtui? Kaikki auttaa. Mitä oikein tapahtui? Saavat nyt Hessua. Mitä oikein tapahtui? Kaikki mukaan! Tohinaa töppösiin! Löytääkö Hessu ystävineen pupun? Seuratkaa, miten kadonneen lelun arvoitus ratkeaa. Olen Lurulude ja tästä Touhulassa toistaan. No niin, mistä aloitamme? Kysellään ensin Siirivauvalta. Missä pupu? Ti-ti-ti! Ti-ti-ti. Ehkä hän yrittää sanoa isi, kuten isä. Aivan niin. Hän tarkoittanee herra Simppaa, isänsä. No minä ja Siiri kyllä saatoimme hänet lelukauppaansa aamulla. Hei, ehkä pupu on jäänyt lelukauppaan. Mennään sinne. Me voimme vahtia Siiriä sillä aikaa, kun etsitte pehmolelua. Se olisi mukavaa, Hessu. Nähdään sitten konsertissa. Ole kiltisti. Olet oikeassa, Siiri. Menemme katsomaan isääsi. Mikä pitää tuollaista ääntä? Ne ovat Juupas ja Eipäs. Hei, herra Simppa! Aika meluisaa! Hei, missä autot ovat? Ehkä patterit loppuivat. Meidän täytynee mennä muualle meluamaan. Selvä. Kiitos, herra Simppa. Hei, hei! Ai, mikä hiljaisuus! Mutta mitä autoille tapahtui? Niin, ja mihin Salli meni? Tuolla hän on. Tiedätkö, mihin ne meluisat autot menivät? Kyllä, laitoin ne tähän leluarkkuun ja käytin isoa pehmolelua vajentaakseni autojen sireenit ja lopettaakseni melun. Hyvin tehty, Salli. Niin juuri. Kiitos kun teit kaupasta jälleen mukavan hiljaisen. Ja kiitos kun toitte pikkusiirin vierailulle.
Hän tarkoitti isää. Itse asiassa luulen, että hän haluaa soittaa lelupianollaan. Noin. Ti tarkoittaa siis pianoa. Suloista! Hän haluaa olla kuten setänsä maestro. Siitä muistuikin mieleeni. Yritämme löytää Siirin pehmolelun. Jättikö hän pupun tänne? En ole nähnyt sitä. Missä pupu on? Piano taitaa kiinnostaa häntä enemmän. Mutta jos Siirin pehmolelu ei ole täällä, missä se on? Herra Simppa, onko Siiri käynyt tänään jossakin muualla? Hän taisi käydä äitinsä kanssa herra Sointulan musiikkiliikkeessä matkalla puistoon. Siiri oikein rakastaa liikkeen flyygeleitä. Herra Sointulan musiikkiliike. Me menemme sinne. Hei, herra Sointula! Mikä tuo ääni on? Juupaspossu ja eipäspossu yrittävät soittaa pianoa. Ei auta, emme saa kovaa ääntä. Niin, ei tämä ole hauskaa. Mennään. Kiitos, herra Sointula. Ei. Tuon flyygelin ääni on outo. Mikä siinä on? Ei mikään, koska possut pitävät niin kovaa meteliä käydessään täällä, päätin yrittää tehdä asialle jotakin. Onpa omituinen paikka säilyttää villapaitaa. Ei niinkään, Salli. Katsos, pehmoinen villapaitani vaientaa flyygelin ääntä ja tekee sen hiljaiseksi, joten Juupas ja Eipäs eivät voi metelöidä. Aivan! Ilman villapaitaa ääni on paljon kovempi. Tosiaankin. Mutta asiaan, miten voin auttaa? Kävikö rouva Simppa ja Siiri täällä tänään? Siiri saattoi jättää lelunsa tänne. He kävivät, mutta Siirillä oli lelu mukanaan, kun hän lähti. Mutta jos pupu ei ole jäänyt tänne tai Simpan lelukauppaan, sen on pakko olla konserttilavalla. Siiri tosiaan rakastaa pianoja. Arvoituksen ratkaiseminen saa odottaa hetken. Maestro Simpan konsertti alkaa kohta. On siis pidettävä kiirettä. Hei, herra Sointula, kiitos! Nähdään ja onnea! Soittaisipa maestro Simppa lujaa. Niin, hyvin lujaa. Olen pahoillani. Aloitan alusta. Eihän tuo ollut lujaa. En ymmärrä tätä. En ole koskaan soittanut tuolla tavoin. Niin, maestro Simppa. Se kuulosti samalta kuin possujen soitto herra Sointulan kaupassa tänään. Aivan, Matomatala. Se tosiaan kuulosti samalta kuin herra Sointulan flyygeli, jonka sisälle oli pantu villapaita. Hei, Siiri, missä pupu? Ei auta. Siirivauva on edelleen kiinnostuneempi pianoista kuin pupusta. Enpä usko, Matomatala. Olen tainnut ratkaista arvoituksen. Kerrohan, Hessu, selvititkö missä pupu on? Kyllä, Lurulude. Luulen, että kävi näin. Kun rouva Simppa huomasi Siirin kadottaneen pehmolelunsa, kävimme etsimässä sitä 2 eri liikkeestä. Emme löytäneet pupua, mutta joka kerta kun Siiri näki pianon, hän sanoi tih tih tii. Hän tarkoittaa sillä pianoa. Kuten kaikki muutkin, luulin, että Siiri vain halusi soittaa. Kunnes Matomatala sanoi, että maestro Simpan soitto kuulosti samalta kuin possujen soitto herra Sointulan liikkeessä. Muistin, että herra Sointula laittoi pehmoisen villapaidan flyygelin sisään vaientaakseen flyygelin ääntä. Ajattelin, että myös maestro Simpan soittimen sisällä oli varmasti jotain pehmoista. Sellainen kuin Siirin pehmolelu. Ahaa! Mikäs se täällä? Pupu! Siiri siis sanoi ti kertoakseen missä pupu on. Eli pianon sisällä. Harmi, että emme kuunnelleet häntä tarkemmin. En tiennyt, että herra Sointula laittoi flyykelin sisään villapaidan. En minäkään, mutta nyt tiedämme. Ja siinä kuulitte.
Hessu ratkaisi arvoituksen ja sai kadonneen lelun ilmestymään. Kaikki mukaan touhuilemaan, arvoitusta ratkaisemaan, niin se onnistuu. Hessu! Ja nyt konserttini jatkuu. Hienoa! Hyvä! Oletteko jo lähdössä? No, haluamme olla Sointulan musiikkiliikkeessä heti aamusta. Jotta voimme soittaa koko päivän. Ilman vaientavaa villapaitaa tietty. Hessu, minne menet? Varoittamaan herra Sointulaa Juupaksesta ja Eipäksestä. Kadonneet kulkuneuvot. Sehän oli tässä juuri äsken. Niinpä, mihin se hävisi? Minulla on liinat ja kupit. Minulla on limonadi. Ja minä toin sämpylät. Toitteko te nakit piknikkiä varten? Toimme, mutta ne ovat autossamme. Ja nyt nakkiautomme on kadonnut. Mihin jätitte sen? Tuohon! Varmastiko? Täällä on runsaasti parkkipaikkoja. Ehkä jätitte auton muualle. Ei, emme. Muistan sanoneeni, jipii! Löysimme paikan lihakaupan edestä. Eli siis vaikuttaa siltä, että nakkiauto on kadonnut jonnekin. Se tarkoittaa, että meillä on arvoitus ratkaistavana. Touhulan Torina-uutiset! Hoho, tässäpä on tosiaankin polttava kysymys. Hessu, mitä voit kertoa katsojille? No, näyttää siltä, että Juupaksen ja Eipäksen auto katosi tuosta parkkiruudusta. Ja autossa on kaikki nakit eväsretkeä varten. Eli auto on täynnä nakkeja. Ja se katosi. Tosiaankin. Siinäpä todellinen arvoitus. Niin on. Mutta me aiomme ratkaista arvoituksen. Eikö niin? Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Touhulasta Mitä oikein tapahtui? kuuluu kummia, Mitä oikein tapahtui? kaikki auttaa, Mitä oikein tapahtui? saavat nyt Hessua. Mitä oikein tapahtui? Kaikki mukaan! Tohinaa töppösiin! Ja siinä kuulitte kuumia uutisia luvassa nakkien tapauksesta, kun Hessu ystävineen ryhtyy selvittämään tätä kummallista kulkuneuvon arvoitusta. Tästä tiristään. Tarkoitan toistaan Touhulassa. No niin. Mistä aloitamme? No, koska possujen auto oli täynnä nakkeja, ehkä joku nakeista pitävä varas nappasi sen. Ei ilman avainta. Aivan! Moottoria ei voi käynnistää ilman avainta. Mikä se oli? Se näyttää liikennemerkin jalalta. Mutta se on katkennut. Se voi olla johtolanka. Taidan ottaa siitä valokuvan. Keksin. Ehkä auto valui mäkeä alas. Pyysin sinua laittamaan käsijarrun. Niin teikin. Ethän tehnyt. Kyllä tein. Tulkaa mukaan. Katsotaan, onko Mato Matala oikeassa. Limonadia! Mutta miten voimme juoda sitä ilman laseja? Katso! Mato Matalan autossa on kuppeja. Mitä tapahtui? Jos possujen auto olisi valunut alas, se olisi liiskannut mennessään tämän puskan. Mutta ei. Mihin auto sitten katosi? En tiedä. Etsitään lisää johtolankoja. Hei, missä omppukupla on? Omituista. Se oli juuri tässä. Anteeksi, rouva Pesukarhu. Näittekö, minne tästä meni omppukupla? Valitan, mutta en tainnut nähdä omppukuplaa. Omituista.
2 autoa on kadonnut samasta paikasta. Minun autoani ei ole viety, vaikka olen pysäköinyt tähän vuosia. Ensin katosi possujen auto ja nyt myös omppukupla. Missä olemme? Tämä näyttää joltain parkkipaikalta. Hei, tuolla on automme. Mitä vielä odotamme? Meillä on piknik tiedossa. Nakkien kera. Avaa portti. Ei auta! Portti ei avaudu! Se on lukossa! Keksitkö, miten pääsisimme ulos? Voisimme kysyä Hessulta, keksiikö hän jotain. Niin minäkin ajattelin, mutta hänellä on kiire miettiä, minne tämä auto meni. Ei kannata jättää autoa tähän. 2 autoa on kadonnut tänään juuri tuolta paikalta. Pysäköi tähän usein, Hessu, eikä autoni ole kadonnut. Varmuuden vuoksi voisimme vahtia autoa, kunnes hän palaa. Niin, ja jos joku yrittää ottaa auton, nappaan hänet tiukkaan matosolmuun. Jukra, toivon, että herra Susi tulee pian. Meidän on löydettävä 2 autoa ennen eväsretkeä. Katso, hän palasi jo takaisin. Hyvä, että auto on paikallaan. Kiitos, kun vahditte. Ei kestä. En ymmärrä. Possujen auto ja minun autoni katosivat molemmat samalta paikalta. Mutta miksi toiset autot eivät kadonneet? En tiedä, mutta otetaan siitä selvää. Minun autoni avulla. Minä piileskelen täällä ja pidän autoa silmällä. Se on hyvä suunnitelma. Tule, Salli. Etsitään piilopaikka. Auto lähti liikkeelle. Mato matalan kanssa. Tule, Salli. Voi ei! Meillä ei ole enää autoja. Skootteri on jäljellä. Hyppää kyytiin. Nämä sämpylät tosiaan eristävät ääntä. On niin hiljaista, että voisin vaikka nukahtaa. Katso! Auto kääntyy vasemmalle. Tuohan on Hessun auto. Käänny tuonne, mistä hinausauto tuli. Portti sulkeutuu. Ainakin meillä on nakit ja sämpylät. Katso! Hessu ja Salli tulivat apuun. Jee! Häh? Salli ei tuonut limonaadia. Näitekö, miten autoni joutui tänne? Kyllä, pieni hinausauto toisen. Näimme sen ajavan portista ulos. Se on neiti Hiiren. Eli niin siinä kävi. Neiti Hiiri hinasi automme tänne. Sainpas kiinni! Häh? Miten jouduin tänne? Neiti Hiiri hinasi auton tänne. Hei! Tuolla on omppukupla. Hetkinen, sanoitko neiti Hiiri? Se pysäköinninvalvojako? Juuri hän. Eli taisitte pysäköidä kielletylle paikalle. Eipäs. Emme. Mutta paikalle pysäköi muitakin autoja, eikä niitä hinattu pois. Huomasitteko, että autostanne putoilee osia? Niinkö? En usko, että tuo on auton osa. Se näyttää kyltiltä. Mielenkiintoista. Kyltti! Miten se tuonne joutui? En minä tiedä. Sinä ajoit autoa. Ja sinä häiritsit minua jatkuvasti. Ja sinä sanoit jipii. Löysimme paikan lihakaupan edestä. Hyvin kiintoisaa. Salli, voitko näyttää kuvia, joita otit autoista, joita ei hinattu pois paikalta? Toki, Hessu. Muistelinkin nähneeni tuon pyörätuolin kuvan jossain. Katso, kummassakin autossa, jota ei hinattu pois, oli tuo sama merkki. Ahaa! Taisin ratkaista arvoituksen. Niinkö? No, Hessu, mikä on ratkaisu kadonneiden kulkuneuvojen arvoitukseen? No, Lurulude, luulen, että kävi näin.
Possut parkkeerasivat liakaupan edustalle luulen, että siinä oli tavallinen paikka. Niin myös Mato ja minä. Mutta kaikki 3 autoa katosivat. Niissä autoissa, jotka eivät kadonneet, oli molemmissa sama merkki. Siitä päättelimme, että paikka oli invapaikka ja siksi automme hinattiin pois. Paikalle pysäköineet tiesivät asian jo entuudestaan, mutta me emme tienneet, koska emme nähneet kylttiä. Kyltistä oli jäljelle vain palanen jalkaa. Emme nähneet kylttiä siksi, koska se oli katkennut. Löysimme kyltin nakkiauton alta. Eli Juupas ja Eipäs ovat varmasti törmänneet vahingossa kylttiin parkkeeratessaan. Se oli hän! Se oli hän! Se oli hän! Se oli hän! Oi sentään! Pahoittelen, että hinasin autonne. En huomannut lainkaan, että kyltti puuttui. Ei se mitään. Asia on selvä. Ei hätää. Ja siinä kuulitte. Hessu ystävineen selvitti kulkuneuvojen katoamisen. Kaikki mukaan touhuilemaan, arvoitusta ratkaisemaan, niin se onnistuu. Eläköön Hessu! Ja seuraavaksi lähdemme seuraamaan eväsretkeä. Lurulude, poisto! Niin, olin unohtaa. Lähdetään piknikille. Nyt mennään! Viimeinen perillä on homeinen sämpylä. Hetki! Teidän 2 on ensin vietävä kyltti paikalleen. Homeisia sämpylöitä taitaakin olla 2 kappalein. Arvoitus kohta ratkotaan, käy mukaan. Siis touhulaan! Johtolangat ensin kaivetaan, käy mukaan. Siis touhulaan! Ei jäädä joukosta saa nyt kukaan. Siis touhulaan! Viisaat päät yhteen lyödään sen näet, käy mukaan. Siis touhulaan! Tohinaa touhutöppösiin! Arvoitus kohta ratkotaan, Ratkotaan! käy mukaan. Siis touhuun mukaan! Touhulaan, Siis touhulaan! kun arvoitukset touhulan ratkaistaan. Eläköön Hessu! Touhulan järven hirviö. Hei, tuolla on paikka. Hienoa! Mahtuvatko kaikki siihen? Kyllä. Jukra, vähänkin pienempi paikka, niin ompusta puristuisi mehut. Tulkaa, haetaan polkuvene. Ding, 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 varokaa kaikki! Tuolta tulee auto! Hei, se on herra Reila. Mitäköhän hän kuljettaa tuon peitteen alla? Varmaan jotain tosi hienoa. Se näyttää isolta pallolta. Valitan, herra Reila. Taisimme viedä viimeisen paikan. Ei hätää, Hessu. Etsin muualta paikan, jossa testaan uutta keksintöäni. Oi, herra Reilan uusi keksintö jätti aikamoisen lommon roskalaatikkoon. Katsokaa. Mistä tuo räpylä tuli? En tiedä, Salli. En nähnyt sitä aiemmin. En minäkään. No jaa, lähdetään soutelemaan. Hei! Nappasin isoimman kalan Touhulan järvessä. Ethän napannut! Minä nappasin isoimman kalan Touhulan järvessä!
Kalani karkasi! Olipa se iso. Katso, miten suuri kenkä sillä on. Meidän täytyy laittaa uusi syötti. Tulehan tänne, Mato. Pelottavaa. Mikä se oli? Mikä se oli? Minä kysyin ensin. No minä kysyin sitten. No, mikä se onkaan? Nappasimme sen. Tai se nappasi meidän. Päästit sen pakoon. En päästänyt. Sinä pääsit sen pakoon. Enpäs. Kylläpäs. Enpäs. Kylläpäs. En. Kyllä. Mikä se oli? Tiedän vain, että mikä se olikaan. Se on arvoitus. Touhulan torina-uutiset. Lurrulunen raportoi taas. Touhulanjärvellä tapahtuu autoja. Mistä lienee kyse, Hessu? Se on merihirviö. Ei merihirviöitä ole järvessä. Aivan niin. Ei se ole merihirviö. Se on järvihirviö. Ja siinä kuulitte. Hessu uskoo, että Touhulanjärvessä on järvihirviö. Ei, en sanonut niin. En usko, että järvessä on mitään hirviötä. Ja todistan sen selvittämällä asian ja ratkaisemalla Touhulanjärven arvoituksen. No, oletteko valmiina? Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Touhulasta Mitä oikein tapahtui? kuuluu kummia. Mitä oikein tapahtui? Kaikki auttaa, Mitä oikein tapahtui? saavat nyt Hessua. Mitä oikein tapahtui? Kaikki mukaan! Tohinaa töppösiin! Pysykää kuulolla ja seuratkaa, miten Hessu ratkaisee Touhulanjärven hirviön arvoituksen. Lurulude, taitu! Ups. No Hessu, miten selvitämme, mitä järvessä todella on? Siten kuin yleensä, Matomatala. Tarkkailemalla ja etsimällä johtolankoja. Ai, juuri noin minäkin ajattelin. Katsokaa! Tuossa se on! Niin onkin. Mennään! Emme kai jahtaa sitä. Kyllä jahtaamme! Mutta mitä jos se tosiaan on merihirviö, tai siis järvihirviö? Varo venettä, Salli! Hei, se on sukeltaja! Ehkä näimmekin vain sukeltajan. Näittekö sitä? Siis mitä? En tiedä mikä se oli, mutta se oli auton kokoinen ja sen silmät hohtivat. Tuo kyllä kuulostaa järvihirviöltä. Nappasin järvihirviön! Ja se näyttää ihan eipäspossulta. Niin, koska se olen minä. Irrota minut verkosta, jotta voin napata järvihirviön. Et saa sitä kiinni. Minä aion napata sen. Eipäs, Juupas! eipäs. Juupas! Mitä mietit, Hessu? Mietin sitä, että outo hahmo lähti tuohon suuntaan. Joten meidän pitäisi etsiä sieltä johtolankoja. Hyvällä tuurilla saatamme löytää jotain. Ja hyvällä tuurilla se ei ole järvihirviö. Ovatko nuo jalanjälkiä? En ole koskaan nähnyt tuollaisia jalanjälkiä. Ne näyttävät räpylän jäljiltä. Eli järvihirviön jäljiltä. Ei hätää! Voit tulla ulos, Matomatala! En vieläkään usko, että järvessä on hirviö. No toivon, ettei ole. Jäljet johtavat tuonne, tulkaa! Hei! Tuo on herra Reilan kuorma-auto. Mutta herra Reilaa ei näy. Järvihirviö taisi napata hänet. Hän on varmasti vain jossain testaamassa uutta keksintöään. Hei! Toiset jäljet johtavat takaisin veteen. Tuolla se menee! Seurataan sitä! Tulkaa polkuveneelle! Pian! Onko ihan pakko?
Olisi helpompaa napata järvihirviö, jos meillä olisi syötti. Hyvä ajatus! Sinä voit olla hirviön syötti. Ei, olet paukkaampi. Sinä voit olla syötti. Mutta sinä olet mureampi. Sinä voit olla syötti. Sinäpäs. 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 Oh, kumpikin on hirviön syötti. Oletteko kunnossa? Kyllä, kiitos vaan. Mutta hän pääsi jälleen hirviön karkuun. Se en ollut minä, vaan sinä. Enpäs. Olit. Enpäs. Olit. En. Kyllä. Mutta hirviötä ei ole. Ai ei. No mikä tuo on? En tiedä. Mutta se näyttää kovin tutun muotoiselta. Katsokaa! Se on räpylä. Samanlainen, mistä otin kuvan parkkipaikalla. Voisiko se liittyä järvihirviöön? Katsokaa, millaisen lommon se teki veneeseen. Tuo lommokin näyttää tutulta. Käydäänpä vielä läpi, mitä tiedämme. Selvä. Me tiedämme, että Oliojärvessä on auton kokoinen, hehkuva silmäinen ja pyöreä kuin jalkapallo. Ja löysimme räpylän jälkiä hiekasta sekä tämän räpylän. Ja hirviö teki ison kolhun veneeseen. Nyt muistan, miksi kolhu näyttää tutulta. Se on jo toinen näkemämme kolhu tänään. Muistatteko ensimmäisen? Niin, se roskalaatikon kolhu, jonka herra Reilan keksintö teki. Aivan niin, Matomatala. Salli, saanko katsoa kameraasi? Ahaa! Taidan tietää, mikä järvihirviö todella on. No, Hessu, oletko tutkinut asian pohjamutia myöten ja ratkaisut järvihirviön arvoituksen? Kyllä olen, Lurulude. Luulen, että kävi näin. Tiesimme, että järvessä oli jotain tosi isoa ja pallon muotoista. Se oli myös tarpeeksi vahva kolhimaan possujen veneen. Silloin muistin, että olin nähnyt aiemminkin päivällä jotain, joka oli iso ja pallon muotoinen. Ja tarpeeksi vahva kolhimaan roskalaatikon. Lisäksi Salli löysi veneestä räpylän sen jälkeen, kun joku oli osunut possujen paattiin. Räpylä oli samanlainen kuin se, jonka löysimme herra Reilan keksinnön osuttua roskalaatikkoon. Joten luulen, että tämä järvihirviö ei ole mikään hirviö, vaan herra Reilan uusi keksintö. Eli tekikö herra Reila hirviön? Ei suinkaan. Se ei ole mikään hirviö, mutta se on auton kokoinen ja siinä on hohtavat valot. Luulen, että se on kulkuneuvo. Kuten sukellusvene. Juuri niin, mutta meidän täytyy varmistaa asia. Katsokaa! Se tulee! Tadaa! Tässä on uusi keksintöni! Olit oikeassa! Kaikki mukaan touhuilemaan, arvoitusta ratkaisemaan, niin se onnistuu. No mitä pidätte uudesta keksinnöstäni? Se on sukellusvene, herra Reila, ja sukellusvene keksittiin jo kauan aikaa sitten. Mutta muut sukellusveneet eivät osaakaan kävellä tai tehdä näin. Totta! Tuo on maailman ensimmäinen tanssiva sukellusvene. Haluaisiko joku teistä koettaa uutta sukellusvenettäni? Minä ensin. Minä pääs. Jäi minuun. Nyt sinun täytynee keksiä jotakin, jolla juupas ja eipäs saadaan irroitettua tuosta, herra Reila. Ei hätää, Hessu. Tanssiminen auttaa. Huono kuljettaja. Hei, herra Reila, mitä puuhaatte? Laitan upeita uusia pyöriä kaupan ostoskärryihin. Ne saattavat olla paras keksintöni. Juhra, olen odottanut vuosia tuollaista keksintöä. Miten se toimii? Kun viimeinen ostoskassi nostetaan pois kärrystä, kärry rullaa takaisin kauppaan ihan itsestään. Kiva, se menee takaisin kauppaan ja ihan itsestään.
Kärryn voi jopa viedä pois parkkipaikalta ja silti se palaa takaisin kauppaan. Ihan itse. Jos minulla olisi tällaiset renkaat, en tarvitsisi enää kenkää. Onpa kauniita kukkia. Miksi ostitte niin monta? Oli pakko. Joku ajoi suoraan äitimme kukkapenkkiin. Ja litisti kaikki tulppaanit. Mistä tiedätte, että joku ajoi? Renkaan jäljet menivät suoraan penkin läpi. Kuulitteko mitään? Kyllä, äidin huudon. Kuka ajoi tulppaanien päältä? Salaperäinen kuski. Tämähän kuulostaa aivan arvoitukselta. Touhulan toimintauutiset! Olen Lurulude ja raportoin suoraan supermarketista, jossa on käsillä tuore pulma. Hessu, mitä voit kertoa siitä? No, Lurulude. Vaikuttaa siltä, että joku ajoi rouva Possun kukkapenkin läpi ja liiskasi tulppaanit. Tunnusta pois vaan, huono kuski. Tai me saamme sinut varmasti kiinni, koska Hessu on Touhulan paras arvoitusten ratkaisija, eikö niin? Ystävieni avulla kyllä. Oletteko valmiina? Olemme! Oletteko te? Nyt mennään! Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Alkaa! Kuka näki, mitä, missä, mitä oikein tapahtui? Touhulasta Mitä oikein tapahtui? kuuluu kummia. Mitä oikein tapahtui? Kaikki auttaa. Mitä oikein tapahtui? Saavat nyt Hessua. Mitä oikein tapahtui? Kaikki mukaan! Tohinaa töppösiin! Ja siinä kuulitte! Seuratkaa, kun Hessu-ystävinen ratkaisee täydellä teholla huonon kuljettajan arvoitusta. Ja tästä Touhulassa toistaan. Lurulude, posto! Etsitään johtolankoja. Mennään Possujen talolle. Täältä tullaan, Hessu! Vauhtia! Hei, odottakaa meitä! Jos saamme selville, mikä kulkuneuvo on, voimme ehkä päätellä myös sen kuljettajan. Jäljet näyttävät erikoisilta, eikö niin? Kuviossa näkyy 2 paria renkaita. Toinen rengaspari on lähellä toisiaan ja toinen pari kauempana toisistaan. Taidanpa ottaa renkaanjäljistä valokuvan. Mutta Touhulassa on varmaankin tuhansia kulkupelejä. Mistä me aloitamme? No, tulppaanit ovat litistyneet tuohon suuntaan. Eli siihen suuntaan kulkuneuvo on varmasti mennyt. Jos lähdemme samaan suuntaan, saatamme löytää etsimämme. Tulkaa mukaan! Hei, herra Possula! Me voimme auttaa. Kiitos. Miten joku näin painava voi kaatua? Jokin osui siihen, kuulin kolahduksen ja juoksin ulos. Ja siinä se oli, kun me ollaan maassa. Jokin siis kaatoi sen. Luulen, että se oli sama huono kuski, joka litisti tulppaanit. Katsokaa, tuossa on punaista maalia. Eli siis se, kuka liiskasi tulppaanit ja törmäsi koristeeseen, ajoi varmaan punaista autoa. Tiedän, kenen auto on punainen. Sinulla taitaa olla selitettävää, Mato Matala. Mitä? En minä ole huono kuski. Mato Matala on oikeassa. Tulkaa, niin näytän. Siis, Mato Matalan auton jäljet ovat erilaisia kuin kukkapenkissä olleet jäljet. Niin ovat. Kukkapenkin renkaanjäljistä 2 ovat lähekkäin ja 2 erillään. Eikä Mato Matalan autosta puutu myöskään maalia, joten se ei osunut koristeeseen. Ups, anteeksi. Eipä se mitään. Olisi kauheaa, jos naarmuttaisin omppukuplaani. Hei, jos huono kuski narmutti autoaan, ehkä hän vei sen herra Reilan korjaamoon korjattavaksi. Tulkaa mukaan, tarkistetaan asia. Hei vaan lapset, miten voisin auttaa? Onko korjaamoon tuotu punaista autoa? Kyllä vain, 3. Ne ovat tuolla. Kiitos! Katso, Hessu, tämän auton etupyörät ovat lähemmin kuin takapyörät.
Hei, tuo siis tekisi samanlaisia jälkiä kuin kukkapenkissä oli. Mutta tämä auto on korjattavana ikkunan vuoksi. Maalissa ei ole naarmuja, joten tämä auto ei kaatanut herra Possulan koristetta. Ei myöskään tämä. Se on pehmeä kuin vaahtokarkki. Se ei voisi kaataa raskasta koristetta. Tämä pikkuauto voisi ehkä kaataa tulppaanen, mutta ei mitään painavaa. Mitä me nyt teemme, Hessu? No, täytyy jatkaa etsintöjä. Lähdetään eteenpäin. Tulkaahan. Hei rouva Simppa, hei Siiri. Hei vaan Salli. Siirin kärryt ovat punaiset. Ja etupyörät ovat lähempänä toisiaan kuin takapyörät. Samoin kuin kukkapenkin jäljissä. Otetaan hänet kiinni! Kuulkaa, taidatte unohtaa jotakin. Päivää, rouva Simppa! Päivää. Kysy sinä. Ei vaan sinä. Kysy mitä? No, satuitteko oikaisemaan äitimme kukkapenkin halki? Siis mitä? Kuulkaa, lastenvaunut eivät voineet mennä penkin halki. Miksi? Vaunut eivät liiku ilman työntäjää, eikö? Niin. Ja jos katsotte tarkkaan Sallin kuvaa, huomaatte, että kukkapenkissä ei näkynyt jalanjälkiä. Hupsista vain. Anteeksi. Kiitos, kun selvitit tämän väärinkäsityksen, Hessu. Ei kestä, rouva Simppa. Etsitään lisää johtolankoja. Kuulitteko tuon? Mennään katsomaan. Neiti hunajan aita! Hei, punaista maalia! Kuten Possulan koristeessa. Ensin tulppaanit, sitten koriste ja nyt vielä aita. Olen nähnyt huonoja autonkuljettajia, mutta tämä voittaa kaikki. Voiko huonosti ajamalla voittaa? Mikä on palkinto? Ei, Matamatola tarkoitti, että tämä on kaikista huonoin kuski. Minne ostoskärryni meni? Ajoin juuri palauttaa sen markettiin. Niin ei tarvitse enää tehdä, neiti hunaja. Kärryt osaavat palata kauppaan ihan itse. Hetkinen! Taidan tietää, minne ostoskärry meni. Ja taisin myös ratkaista huonon kuljettajan arvoituksen. Niinkö? Kuka se on? Tulkaa mukaan. Lähdetään takaisin kauppaan. No, Hessu, oletteko selvittäneet huonon kuljettajan arvoituksen? Kyllä vaan, Lurulude. Luulen, että kävi näin. Päättelimme kukkapenkin jälkien perusteella, että huonon kuljettajan ajoneuvossa oli 2 rengasparia, joista toinen pari oli lähempänä toisiaan. Herra Possulan koristeessa oli punaista maalia, joten ajoneuvo oli punainen. Mikään korjaamon autosta ei ollut sellainen kuin etsimme, joten jatkoimme tutkintaa. Simpan lastenvaunut olivat punaiset ja pyörät olivat samanlaiset kuin etsimämme. Mutta koska penkissä ei ollut jalanjälkiä, renkaanjäljet eivät voineet olla peräisin vaunuista. Sitten jokin punainen kaatoi neiti hunajan aidan. Lisäksi ostoskärryt olivat kadonneet. Silloin muistin herra Reilan uuden keksinnön, eli ihan itsestään liikkuvat ostoskärryt. Niiden renkaat ovat sellaiset kuin etsimme ja kärryt ovat punaiset. Päättelin, että törmäilyjen takana ei ollutkaan huono kuljettaja, vaan herra Reilan keksimä ostoskärry, joka oli matkalla takaisin markettiin. Mutta Hessu, jos kärry olisi ollut kukkapenkissä, eivätkö pyörät olisi multaiset, eivät puhtaat? Ja jos kärry olisi törmännyt johonkin, siitä varmaan puuttuisi maalia, eikö? Ehkä tämä kärry ei litistänyt tulppaaneja tai törmäilyt, mutta joku toisista kärryistä kyllä. No, siinä kuulitte. Hessu ystävineen on siis onnistunut ratkaisemaan huonon kuljettajan arvoituksen. Kaikki mukaan touhuilemaan, arvoitusta ratkaisemaan, niin se onnistuu. Eläköön Hessu! Seuratkaa, miten touhula toipuu ostoskärrien tihutöistä. Olen Lurulude ja tästä touhula toiseen. Uskomatonta. Minun täytyy korjata koko kortteli. Kärryt eivät mene jalkakäytäviä pitkin. Ne palaavat suorinta tietä takaisin kauppaan. Aivan. Ja ne kolhivat kaiken, mikä on niiden tiellä. He eivät arvanneet joutuvansa ostokseen.
Eipäksille. Tulkaa mukaan! Juupas ja Eipäs taitavat tarvita taas apuamme.